Moi, tervetuloa. Oi, just kävin koronanäytteen otossa. Mä en tykkää sit yhtään. Se on helpompi kuin aikaisemmin, mutta se ei silti ole mitenkään miellyttävä. Mulla aina alkaa aivastuttaa, yskittää ja nenä vuotaa ja silmät vuotaa ja näin päin pois. Mutta no niin, nyt se on otettu ja mä lähden tästä ajelemaan kotiin. Tämä oli ihan hirveä reissu. Siis tänne Kemiin, mun piti ajaa siis motorilla ja siellä se oli ihan ok aurattu se toinen kaista, mutta ohituskaistaa ei pystynyt käyttämään vahingossakaan, enkä olisi kyllä lähtenyt sitä edes testaamaan. Mutta sitten siellä sattui olemaan tämmöisiä niin sanottuja sunnuntai-ajelijoita, jotka ei uskaltanut ajaa yhtään niin kuin nopeampaa. Toki se oli rekkakin vähän kauempaa. Mä ajattelin alle 80. Mutta joo, niin olin pari minuuttia myöhässä, mitä se kello on. No minuutin myöhässä. Ei, anteeksi. Pari minuuttia myöhässä, joo kyllä. Mutta ei se mitään. Nyt lähdetään kotiin, mä menen lepäämään ja katsotaan, tunnin päästä tulee viimeistään viestiä, jos on positiivinen näyte. No niin, Niko on ollut päivänhoidossa ja nyt tulin hakemaan. Huomenna se ei varmaan mene hoitoon. Pitää vähän katsoa, mikä on tilanne. Oliko mulla maski? On. Jykevämpi maski. Niin katsotaan, miten tässä nyt käy, mutta koronaa mulla ei ollut. En tiedä, onko huomenna. Tää huomenna käy uudestaan testissä. Miks tää mene kiinni? Moi ja tervetuloa koronapäivä kakkoseen. Nyt kuulet koronapäiväkirjat vähän niinku. Mä oon menossa otattaa toista testiä. Naapurin kaupungissa. Niin oli ambulanssi, meni ohi. Sillä ei ollut piipantin päällä tällä kertaa onneksi. Mutta siis soitin itselle toisen koronatestiajan, jotta saisin tietää, onko mulla korona vai ei. Jannella on korona, Nikolla ei ole oireita, kellään ei ole oireita, mutta niin Jannella on mulla tosiaankin. Joten. Niin, en tiedä. Nyt sitten mennään katsoa, että mulla on tällä kertaa korona. Eilen ei ollut. Niin, testi on otettu ja toivottavasti nyt pärätään positiivisena. On kyllä ihme ja kumma, jos ei, koska Janne on kuitenkin koronassa ja me kuitenkin asutaan saman katon alla, nukutaan samassa sängyssä ja muuta. Niin jotenkin voisi kuvitella, että niin, kyllä sen tulisi se korona sieltä, mutta toisaalta ei Nikollakaan mitään oireita, en mä tiedä. Mutta nyt odotellaan sitten, tunnin sisään tulee vastaus. Niin kuin huomasit, ei mikään miellyttävä kokemus. Mä oon hirveästi reagoin, aina kun tonne nieluun jotenkin tunkee jotakin, niin mä reagoin vahvasti. Mä oon aina tullut hyökkäysrefleksiä ja sit niin kuin nenän kautta vielä niin kuin pahempi ja sit se niin kuin alkaa yskittää. Mutta nyt me lähdetään Nikon kanssa vissiin kotiin. Lähetäänkö me Nikon kotiin? Vai sä haluat käydä katsoa jotain? Niin taitaa pyörähtää vähän tankilla. Hirveen hintaista bensaa. Melkein 2 euroa litraa. Ja käydä pikku ajelulla. Joo, mennään yhdessä ajelulle. Niinhän. Ai sitä bensaa ottaa niinkö? No voi, mä näyttää sulle miten se toimii. Eipä tässä muuta tekemistä nyt olekaan onneksi. Lähetäänpä sinne tekemään jotakin hauskaa. Mä pääsin just tankille. Niin siis 2 minuuttia meni siihen, että mulle tuli koronapositiivinen toi testivastaus. No niin, hyvä. Vihdoin ja viimein. Nyt me ollaan äkkiä tankilla. Vältellään ihmisiä ja sitten lähdetään kotiin. No niin. Siis törkeen kallista bensaa. Ei saa edes tankkia täyteen 90. Tosi kiva. Päivää numero, onko nyt 4 vai 5? Nyt on sunnuntai,
Mä oon vielä pari päivää saikulla. Ainakin tuntuu siltä, että on ihan hyvä olla. Niin. Ja lääkäri kirjoitti keskiviikkoon asti saikun. Kurkku edelleenkin vähän kipeä, se ei ole kauhean paha, mutta semmonen vetämätön olo edelleen. Me tultiin Nikon kanssa tänne ulos tosiaankin touhuun. Me maalattiin vesiväreillä ja sitten me tehtiin erivärisiä lumipalloja Niksun kanssa. Mitähän me tehdään niistä lumipalloista, Niko? Mitä me voitais tehdä? Mutta kaiken kaikkiaan aika kevyesti rennosti mennyt tämä sairastelu aika. Menin kauan. Tää on nyt paras juttu näköjään tämä homma. We made it. Mä tulin Nikon kanssa kävelylle. Mä oon kävellyt semmosen mä 1.5 kilsaa. Jotta näyttääks tää. Mä en löydä sitä. Missähän se lukee? En mä löydy täkkiä. Mä oon semmosen 1.5 kilsaa kuitenkin. Mun tuntuu sun voimat ihan tosi vähissä. Meidän hengästyttää välillä. Nyt se välillä on ihan ok. Mun tosi hassa aaltoileva olo tavallaan, niin että, mut huomaatte ei voimii samalla lailla kuin niinku normaalisti. Että, en tiedä sitten, varmaan johtuu tästä taudista. Ja mun hiukset on. Tosi kivasti, ei se haittaa. No me ollaan kohta kotona kuitenkin. Täällä paistaa aurinko. Tällä hetkellä on vähän pilves, mutta se ei haittaa. Miinuksen puolella just alle niinku asteen. Tosi mukava, miellyttävä keli. Harmittaa, ettei jaksa olla ulkona pidempään, mutta minkäs teet? Nyt mä menen kotiin ja Niko ottaa pikku päikkärit, vaikka kello on päälle 3 jo, varmaan 3:30. Ei se otakaan päikkärit, että sieltä on mumisee jotain. No kuitenkin, mä menen kotiin. Janne saa luvan sitten jatkaa tästä kohtaa. Moi ja tervetuloa mun viimeiseen eristyskaranteeni saikkupäivään. Mä just kävin viemässä Nikon hoitoon. Aha, täällä on silmässä. Ja nyt mä ajattelin alkaa syömään aamupalaa, plus sitten varmaankin katsoa jotain ohjelmaa. Rentoutuu vielä tämän päivän ja huomenna sitten alkaa taas täysrumpa. Mulla on heti kättelys täyspäivä töitä, minkä jälkeen sitten mulla on jumpat vielä illalla. Ja Nikon kanssa mulla on harrastus siinä välissä, eli on täyspäivä huomenna luvassa. Ja näin. Mutta siis olin ollut tosi helposti ja kevyesti meni tämä korona meillä molemmilla ja neljä mulla ohi. Nikolle ei tullut oireita. Eilen illalla taas kuuntelin, että onko sillä jotakin, mutta ei. Et se vähän niiskutteli vähän aikaa, mutta ei sitten kuitenkaan. Ja tosi kevyellä päästiin, onneksi. Eli mieluummin näin päin. Mutta eilen ja tänään mulla oli vähän tälleen niin mä aivastelen ja sit mulla on niinku nenätukos, niinku nytkin kuuluu. Kuuluu, en tiedä kuuluuko se nyt teille, mutta mulle kuuluu, että on pikkusen niinku nenätukossa. Ja sen takia sit niinku ei oo ihan, ei kuulosta siltä, että on 100%. Mulla on semmonen olo, että mä tuun mökkihöperöksi ja pakko päästä jonnekin. Ja eilen mä mietin, että pitäisikö mun soittaa työnantajalle, että hei, jos mä kuitenkin osallistuin siihen koulutukseen. Ja sit mä olin silleen, että no, mä oon kuitenkin kotona, niin sama tehdä sitten. Mä tein paakeleita, sit mä tein ranskan leipää, sit mä tein vielä ruisnappeja ja sit mä tein Nikolle vielä kypärämyssyn. Eli mulla oli tosi tämmönen productive day, eli siis tosi tehokas työpäivä tai siis päivä. Ja näin, mutta joo, semmonen oli nyt sitten tämän päivän homma. Eiku eilisen päivän homma ja tänään sit niin mä ajattelin, että jos mä nyt vaan tekisin siis, viimeistelisin sen kypärämyssyn ja sitten ottaisin iisisti, nauttisin tästä vapaasta. Ja sitten mulla on 2 työpäivää. Ja sitten on taas vapaata. Ihanaa. Mut hei, ihanaa, kun olit tällä videolla mukana. Me nähdään seuraavassa videossa, varmaan My Day parissa. Jees, nähdään silloin. Moida.